Moi moi taas. Tuo tallin esittelyvideo on saanut niin paljon katsojia, niin siitä innostuneena niin ajattelin, että perataan nyt vähän lisää, mitä tää tallista löytyy, niin vähän tarkemmin. Niin tuossa taustalla on tuo mun tommonen työkaluhylly, mitä silloin siinä tallin esittelyvideossa pikaisesti käytiin läpi, niin perataan nyt vähän tarkemmin sitä, että mitä sieltä löytyy, niin muistan sitten itsekin, että mitä kaikkea siellä on, kun vuosien saatossa tavaraa tulee kerättyä ja haalittua, niin ei aina itsekään muista, että mitä kaikkea sitä löytyy. Niin sieltä löytyy heti jonkunlainen maski. Varmaan jossain polttoleikkausjutuissa on käyttänyt traktorin sivupaneeleja. Puhui silloin joskus sitä traktoria esitteli, että se on palannut joskus. No siinä on aika selvät todistusaineistot, että on aika karrelle palannut. Aika lailla sitä ohjaamon kohdalta takaosa ei ole lämpöä ottanut, mutta eestä on näköjään aika karrella. Jaha, tässä valo vielä päällä. Paineilmaletkuja tarvii harrastajalla olla. Nää on jotain mulla käytöstä poistuneita. Onks tää muuten paineilmaletku? Oh. Kaikenlaisia polttoaineletkujakin on. Siellä on sellaisia. Sitten on lisää maskia ja nää on ton tikki- ja plasmaleikkurin elektrodeja. Siinä on jotain hitsauspuikkoja. Nekin on varmaan kostunut pilalle täällä. Ja mulla on hitsaushanskojakin näköjään täällä vähän paremmat. Hyvä. En muistanut niitäkään. Siellä on tikin poltin kaapeli. Siellä on joku jalkapoli. Niin se on, sillä säädetään tikissä virtaa. Sekin on itse asiassa hyvä. Siinä on alumiini. Noita puikkoja. Mitäs nää on? Siinä on ruostumattomalle ja sitten on kupari puikkoakin. Tarvis opetella se tikkihitsaaminen. Siitä voisikin tulla ihan mielenkiintoinen video, kun tällainen täysin kokematon lähtee koittamaan, että millaista saumaa onnistuu. Mutta olisi se kyllä koitettava. Sitten on happivehkeisiä noi poltin kahva. Mulla on tuo happi ja sitten on nestekaasu. Kun asetyleenipulloa mulla ei ole, niin ton nestekaasun kanssa pystyy leikkaamaan sitten paksumpaa rautaa, jos tarvii. Siellä on jotain mittareita. Sitten on tommonen kaasutoho, saa nestekaasupolttimeen. Joskus jotain rikkaruohoja tainnut tällä polttaa viimeksi. Siitäkin on aikaa. Sitten otetaan tikapuut joutaa jo pois. Pikkupussit. Siellä on kaikenlaista tyhjää pussia. Kertakäyttöhaalareita ja jotain lokarisuojusta. No onpa niitäkään muistanut. Haalareita olisin tarvinnut jossain vaiheessa. Siellähän niitä olisi ollut. Siinä lukee sekalainen autosähkö. Katsotaan mitä siellä on. Lisävaloja, asennussarja. Sitten on jotain kumikaapelia. 5 kertaa 1,5-4. Mitähän täällä? En viitti avata. Turbo Timer. Joo, se on Amazonissa. Mikähän tämä? Varmaan batteri. Ei kun tää on tuo lämpömittari. Jotain pakokaasun taisi Amazonissa joskus vähän seurailla. Tuolla se irtomittarilla. Nyt mulla on Amazonissa on sellainen kiinteä mittari, mikä mittaa seoksia ja pakokaasun lämpöä. Niin tietää vähän mitä siellä myllyssä tapahtuu, kun se on vähän sellainen herkempi laite. Kato, siinä on oikein R-Sportin alkuperäinen ahtopainemittari. Tälle voisi varmaan jollain harrastajalla olla kysyntä. Vaihtovalo. Ai että, sekin on käyttämättä.
Yksi varapuola Amazoniin. Siinä on tuo hukkakipinä sytytys, niin tää on muistaakseni ehjä tää puoli. Tää on hauenleukoja ja peräkärryn pistorasi. Ja siinä on toinenkin puola. No niitä on sitten. Olis vaan aikaa sitäkin vehettä harrastaa, mutta eipä ole. Mikäs tämä on? Ei haju. Sitten seuraava laatikko. Sähkölaitteet. Ja täällä on kojerasiaa ja joku rele. Ja en muista mihinkä nääkään tullut. Missä tullut käytettyä? Siinäkin on joku jalkapoli. Jaa. Okei. Voimavirta pistorasi. Mikähän se tämä? En tiedä, onko elektroniikkaharrastaja. Osaatteko heti sanoa mikä mahtaisi olla? Ei mitään muistikuvaa. Jostain laitteesta se on varmaan purettu. On jotain ihan ryönäytu. Sähkötarvikkeita lisää. No nää on autosähköä. Siellä on tää on muistaakseni jotain liikkimiä, joo. Nää on niinku noita relepaketteja. Siinä on toinen valmis kanta tossa. Puhelin soi. Täälläkin on lisää noita relekantoja ja kaikenlaista johtoja. Apikoliittimiä ja kutistesukkaa. Mitähän tuo? Vitsi kun muistas mikähän tääkin oli. Tää oli joku. No en mene sanoa kun muistan väärin kuitenkin. Lisää apikoliittimiä ja autosähköjutuissa tarvii olla kyllä kaikenlaista liityntä, niin niitä löytyy sieltä. Sitten aina täältä O-renkaita, läpivieti kumeja, lisää O-renkaita, prikkoja. Mä oon varmaan sitä Lidlistä ollut jossain tarjouksessa, niin tullut otettu. Kutistesukkalajitelmaa, se on vähän isompaakin. Niitä on ihan hyvä olla. Tarvii kyllä monessa paikassa. Sitten on jotain letkuliittimiä. Valkoiset hanskat, missähän niitäkin tarvis. Ei ainakaan minun vehkeen. Siellä on apikkoja ja lamppuja, varalampuja ja sitten on Diamond Hole Saw Set, timanttireikäsaha. Enpä sitäkään muistanut olleen. Olis tarvinnut jossain. Kiva, siellä on joku pahvi. Otetaan pois. Sitten on noita, mitäs nää nyt on? Niin saksisokki. Joo. Auton jossain navoissa tainnut tarvita, niin on tulostettu kerralla vähän enemmän. Pop-niittejä. Okei, niitäkin on vähän eri kokoisia. Enpä muistanut sitäkään. Sitten on nippusiteitä. Janille, jos katsot tätä, niin kiitos sulle. Ne on tullut tarpeeseen, on montaa eri kokoa. Sitten on erilaisia teippejä, naruja ja kaikenlaisia semmoisia. Sitten on juottamisvehkeitä. Ei oo isännän juottamis, vaan ihan noita sähköpuolen juottamis. Kaasu. Tää on ihan kätevä. Mä oon tykännyt tästä, että en oo sähkökolvilla lähtenyt tekemään mitään, vaan tosta saa semmonen pienen liekin, niin katsotaan olisiko mun kaasuus. Kyllä se ainakin suhis, mistä sitä nyt syttyy. Tuolta päästä. Ei siinä oo kaasua nyt tarpeen. Lähtee. Tää on hiton kätevä noissa. Kutistesukkia ja sun muita, niin on nopea ja
käteen. Kaasu, poltin ja taitaa mun sähkökolvikin olla tuolla. Sitten seuraava kerros. Tuolla on varmaan joku naulapyssy. Joo, viimeistelynaulain mallia Biltema. Jaaha, näitä ei ole tullut vähän aikaa katsottu. Mulla oli ton näköinen Volvo itse asiassa. Just sama, ei ollut pyöreä lamppunen, se oli se kanttilamppunen. Se oli kans turpotettu se Volvo. Se oli oikeastaan se, millä tuli aikana aloitettua silloin noin auton rakennusjutut ja sitten ton Amazonin tuli sitten tehty ihan viimeiseen päälle, niin kun alusta loppu. Hain sen keväällä tässä nyt tänne kotia, kun se on kaverin luona ollut muutaman vuoden, niin haetaan se kotia, niin esitellään sekin sitten. Tää on hyvä, jos yhtään enempi tarvii noita popniittejä, niin tollanen paineilma naulaa, tai siis toi niittäin. Saa popniittejä paljon ja nopeasti. Ei tarvitse käsineen sitten. Siellä on hengityssuojaimia. Niitäkin aika paljon. Hyvä. Pari ruiskuu. Toi jotain pienempiä maalauksia. Tää on sitten joku jossain Haalapis-sarjassa mukana ollut jotain hiontapohjamaaleja tai maalata viimeksi. Tuli se Amazoni silloin aikanaan itse maalattua tallissa. Ihan niinku alusta loppuun. Niin siitä tuli yllättävän hyvä tälleen niinku ensikertalaiseksi. Siinä on jarrujen ilmauslaite. Se on kans hyvä olla. Mikäs tuo? Joku paineilma, joku tuon jakoblokki. Nasse. Sekin on aika likaisessa kunnossa. Suorat ja aika tukos. No, mutta on pahan maalihommia, jos tekee kärryää joskus ihan kunnolla. Kaistakin jos käytettä. Sitten on paineilmatalttaa ja paineilmaräikkää. Se on kans ihan hyvä olla, jos on ahtaampi paikka. Siinä on yllättävän paljon voimaa muistaakseni tässä mallissa. Paineilmasaha. Sitten on vinku vähän pitemmällä terällä, jota avaruushommia autojutus tarvii. Toki on tuollainen painailmapora, jota hiontajuttua sillä tehnyt viimeksi. Toinen hiomakone sitten. Täällä on sitten tuolla on tuo epäkesko. Sitä en kyllä tarvinnut ikinä missään. Tullut noilla sähkökäyttöisillä epäkeskoilla hoidettu noin. Täällä oli vähän parempi ruisku Devilbiksen. Tällä mä sen Amazonin silloin maalasin. Tosiaan ihan yllättävän hyvä pinta tuli. Viedäänkö tää on tallessa? Täällä on yläkannuruisku. On hyvä. No. Sitten porakone ja teroituskone. Sekin on vielä paketissa. En ole kertaakaan käyttänyt. Se tuu. Sitten on paine, ilmapuolen kaikki letkuliittimiä ja sitten on noita, mitäs nää nyt oli oikein nimet, hose clamps, eli näitä liittimiä. Tuolla on hiekkapuhallusvehkeen käyttöohje. Poran teriä. Sitten on jotain Amazonin, joskus jotain noita lisämittareita laitoin, niin noista irtokoteloista meinasin jonkun rakentaa, mutta se jäi suunnitteluasteelle, niin nepä on vielä siinä. Siinä on Amazonin toi tupakka, eiku mikä tää. No sanokaas nyt mikä, tuli oikosulku. Siis tää tuhka tollanen, tuhka-aski. Hitto kun muistaa enää niiden nimi. Noi on Suzukista jäänyt. Oi et, kessu. Se lähti Saloon muistaakseni tuossa kesällä. Oi voi, ikävä on sitäkin autoa. Oi voi. Amazonin ohjaussimpukan noin vaihtokolkit. Semmosetkin. Otetaan laakereita ja syylärriinkukorkkia.
mittaria ja Amazoniin tein jotain hihnan kiristimme. Kun siinä on Amazonissa on jännä, siinä on mä oon tehnyt, siinä on toi vesipumppu ja laturi pelaa tolla hammashihnalla. Siinä ei ole mitään kiilauraa eikä moniurahihnaa, vaan se on hammashihna. Se ei ainakaan luista. Siinä on joku tonne venttiilijousia ja sinä et ole kyllä tätä tavaraa. Ja siellä on toi saa pakosarjan tehtyä turpolle toinen kaksosen. Kun tuli tehty ite imupakosarjat siihen Amazoniin, niin jäänyt näköjään ylimääräinen. Sytytystulppia on ja oi vitsi. Lisää jotain kiristirulla, ohjairulla. Sitten on poranteria. Niitä on kaikenlaisia jenkapakkaa ja itse asiassa eilen ostin Lidlistä, niin sattui jossain tarjouksessa olemaan, niin 3 sarjaa erilaisia teriä. Ne oli jotain 8 €, kun ne oli, että sinne ei jää kappaleelle kauas. Toi on 16-20 millisiä. Sitten on 22, 24, 25 ja 26 ja 28. Nää oli muistaakseni joku 24 € ehkä yhteensä nää, niin ei oo paha noin isoille terille. Samalla ostin sitten jotain hitsausmagneetteja tuonne kaksosan. Kassatäti ihmetteli, että miten tää painaa niin paljon, kun se on magneetti, niin se tarrasi kassahihnaa kiinni. No miten tää painaa näin paljon? Mutta no siellä on magneetti sisällä. Ai jaa! Hitto, timanttihioma saa puukot teräväksi. Tää on kyllä hyvä. Kätsy, kun muistas, että se on olemassa. Tossa on tollanen pienempi hiekkapuhallus, tai täällä taas olla alumiinisilikaatti, joo, mitä toi on musta tommonen. Tarvii jotain pienempi juttuja niinku puhaltaa, niin ei tarvitse tota isompaa pyttyä ottaa käyttöön. Tossa on lisää poranteria. Hirsitalo, niin nää on jotain pilottireikiä tehnyt. Paksu hirsiseinä ja sitten tuo lisäeristys, niin saa ensin tehtyä, niin kun pitää vaikka ilmavaihtoillekin reijälle tehdä reikä, niin, tai putkelle reikä, niin tuolla ensin pilottireikä seinästä läpi ja sitten voi porata kummaltakin puolelta läpi, niin sattuu ne reijät sitten kohikkaan. Vesijohtorempaa varten piti jostain vähän isompi terä, kun piti tuosta muuratusta seinästä mennä läpi, niin oli sen verran paksu, niin tuolla pääsee siitäkin läpi sitten. Parkside on vissiin käynyt Lidlissä joskus useammankin kerran. Sielläkin on naulapyssy käyttämätön. Jep. Tästä jarruputki työkalu, niin. Joo. Saa tehtyä jarruputkiin noita päitä. Joo. Eipä ole tullut Amazonin rakentamisen jälkeen sitäkään käytetty. Tästä ei ole kyllä niinku mitään tietty, mikä tää. Mikä tää oli? Tää on joku vakuumipumppuhan tää on. Joo, ei oo sellainen vakuumipumppu. Joku miettii taas. Hyi, sulla on likainen mielikuvitus. Joo. En muista mihin käytetään. Joo, jotain alipainetta sillä autojutussa saa tehtyä. En muista mitä varten on ostanut, mutta ilmeisesti en ole kertaakaan käyttänyt. Yllätys. Varmaan halvalla saanut, niin tullut taas ostettu. Tossa on lisää poranteria. Näitä on sentään käytetty. Tossa näkee ton seinän paksuuden, mikä tossa tallissa on. Siihen ei ihan lyhyt terä enää riitä. Noin on ollut. Lidlistä ostanut nekin. Sitten. Näitä ei oo, siis tää on Ingersoll Randin toi pulttipyssy. On ihan niinku, sanotaan surmasti sanotaan helvetin hyvä. Mutta nykyään on tullut niin hyviä noita sähkökäyttöisiä pulttipyssyjä jo, että
Jos ei oikeesti ole joku niin kuin tosi tiukassa, niin näitä ei oikein enää tarvitse. Niin sähkökäyttö siis on niin paljon potkua jo, että kaikki autorenkaanvaihdot ja kaikki sellaiset onnistuu niillä niin paljon kätevä. Sitten jos on oikeasti tiukassa, niin sitten tarvii näihin siirtyä. Männänrenkaan puristustyökalu. Asennetaan mäntää tonne lohkoon, jossa tuolla saa puristettua noin männänrenkaat kiinni, se solahtaa sit sille. Sitten on noin jousipuristimet. Auton jousi. On reikä, sahaa jotain ja sitten on hoonaustyökalut. Jos jotain pienempää naarmua pytyssä, niin tolla saa itse hoonattua sitten ne sylintereitä, ne pienet murot pois. Tähän tuolla. Ja on varakivet tuohon hoonivehkeeseen. Sekoitus vispilää ja ulosvedintä saa palloniveliä autosta puristettua. Jaa, mitäs muuta? Siinä on 110 timanttireikä. Saa öljynsuodattimen. Tää on itse asiassa öljynsuodattimen niin avaustyökalu. Tää on mun mielestä ollut kyllä paras, mitä itellä on ollut noita öljynsuodattimen avausjuttuja. Tossa on yksi kanssa. On näköjään käyttämätön. No tää on kans ihan hyvä malli. Mutta sitten on, kohan mulla on se kolmas vielä tallessa. Sellainen, missä on sellainen nahkaremmi, mikä tulee sen öljynsuodattimen ympärillä sitten väännetään. Tää on ollut kyllä, mä oon tykännyt tästä. Tääkin oli joku männänrenkaiden joku työkalu tai sitten tää joku gynekologin vei. Vähän sellaiselta näyttää. Ei vaan, vitsi. Akun navan putsaus. Harja. Hapettuu, niin saa putsattua tuolla. Tuolla saa noita jarrupaloja vedettyä ulos, jos on vähän tiukemmassa, niin se lähtee tolla. Ja ulosvetimiä, tossa on 1, 2, 3. Nämä on monikäyttöisiä, että joskus on vähän tiukemmassa jotain. Noilla kyllä onnistuu. Sitten toi on kannesta, auton syliterikannesta, niin saa painettua noin venttiilin jouset. Jouset kasaa tolle. Amazonin kanssa tullut käytetty. Ja tuolla on kanssa tollanen akunnava puhisti. Toi on kyllä kätevämpi tuo raspi. 1 timantti saa lisää. Reikäsahoja. Sitten on näköjään montaa eri sorttia. Nää on hyviä. Semmosia joskus olisi tarvinnut semmoista pitempää, mutta poraa tänne ensin loppuun. Sitten jos vaikka puuseinää, niin hirsiseinää, niin piikkaa sitten altalla sen palan pois, niin taas pääsee aina pikkasen syvemmän. Oi, tää painaa. Siinä on tonne laakerin ulosvedin sarja. Auton laakerihommia, pyörän laakerihommia tekee tai sitten jotain koneen rakennushommia, niin saa, se on moniosainen. Se on muutaman kerran ollut tosi tarpeellinen. Laitetaan ne takaisin yhtä hyvään järjestykseen kuin ne oli. Noin. Täällä, niin kuin täällä oli lisää noita betoniteri, joo, kivipori. Sitten olisi vielä alihylly. Hiomakoneet. No niitäkin on 2 kappaletta, mikähän idea on. No niin, no siellä on punainen lappu, niinpä tietysti. 50%. Nyt on pakko ostaa, nyt saa halvalla. Joo. Sitten tonne rappausruisku. Tonne löröt, tonne säiliö ja sitten paineilmaa perään, niin saa rapattua. Rappasin ton talon sokkeleita tällä. Ihan kyllä catch. Laitos. On ton nestekaasu happipullon mittari muistaakseni. Tää on tullut jotain paineilma
paineilmajuttuja suunniteltua, niin en tiedä, en muista enää mitä olisin tälläkin protoillut sitten. Sitten on noita paineilmatyökaluja. Akku tällainen niinku piikkaus kautta iskupora. Se ihan hyvä juttu. Ei tarvi aina sitten noita sähkövehkeitä kuljetella tai paineilmajuttuja, kun tarvii jotain pienempää, niin tolla onnistuu sit se. No. Sitten on naulapyssy. Makitan pyssy on ollut hyvä, mutta arvatkaa miten kävi. Mä pistin tässä ei ollut uutena tätä paineilmaliitintä. No mä pistin sitä kierreteippiä, käänsin, enkä mä kääntänyt sitä kauhean tiukalle, tossa on hiushalkea. Perkele se rupesi heti uutena vuotamaan, pihisemään tosta, kyllä niin otti aivoa, että tän sais kyllä tän pään varmaan varaosana ostettua, mutta en oo vielä saanut aikaiseksi. Sitten on yksi poravasara lisää. Tolla, jos ei tuolla akkuvehkeellä ihan riitä paukku, niin sitten tolla tulee tehty, että siinä riittää ainakin paukku vähän paremmin. Sitten jos tarvii vielä enemmän piikata vaikka jotain, mä otan tuon vielä tuolta näytille. Täällä on sitten toi seppahin. Tällä saa sitten jo piikattua vähän enemmänkin. Se on ihan stydivehe jo tälleen kotikäyttöön, että saa niinku betonilattiankin, niin saa aika nopeasti palasiksi. Ihan kiva laitos, äijävehje. Siinä on tuonne suostuttelutyökalu vähän isompi. Sitten viimeinen, mikähän täällä on. Yksi naulapyssy vielä lisää. Tää taas olla kuin naula- ja hakaspyssy. Joo, vähällä käytöllä jäänyt. Se olisi muuten siinä. Siellähän löytyykin kaikkea mielenkiintoista. Tää on just tätä näin, kun kaikkea tulee hamstarattua, niin hitto sitten et yhtään muista, että mitä kaikkea on. Tää oli ainakin nyt itselle hyvä juttu. Ja te näitte vähän, että mitä tällainen, sanotaan, että monialaharrastaja, niin kuin oikeastaan itteni luen sellaiseksi, mitä kaikkea niin kuin pitää olla, jos meinaat kunnolla harrastaa jotain. Että työkalut pitää aina olla sille. Mun mielestä se on hyvä sijoitus, että jos on vähän ylimääräistä, niin pistä se työkaluihin kiinni, niin se on sitten tallessa se raha ja aina tarvii työkaluihin. Se olisi siinä. Tehtäisiin sitten kakkososa vaikka tuosta romuhyllystä, että se on myös sitä sarjaa, että pitää oikeasti itse katsoa läpi, että mitä kaikkea sieltä löytyy. Se olisi se mysteerikaappi nyt perattu. Kaikenlaistahan sieltä taas löytyikin, mitä ei itsekään muistan. Kiitoksia, jos katsoit loppuun asti. Ja jos tykkäsit, niin pistä ihan peukkua ja kommenttia tulemaan. Ja jos oot sitä mieltä, että oli 0 kontenttia, niin pistä alapeukkua. Arvostan sitäkin kyllä. Ei mitään. Tämä oli tässä, niin palataan taas uuden videon merkeissä. Moi!